Ajatuksia, millä mielin kisaa? Eikö se minun äänsä, kun ei että mä ajattelin keskiä, että Völdentöä. Sitten mä tulinkin täällä testaamaan, että saa ajata. Eli testi mielessä, mutta aika on huima, eli 1.20.70. Ja tuossa sulla on kilpakumppaneita vieressä ja vastusta varmasti löytyy. Että mä luulen, että se tulee kova kisa. Mä luulen vähän näin. Annetaan Markku Rotlainille kunnon aplodit. Mies lähtee palpaikalta, on täällä testaamassa muuten kertaa tätä Evansilvöön sarjaa. 44 har vi här då. Jimmy Lindström och Vartras van Jimmy då. Jimmy! Ja han duschar lite. Du ser man kan pienessä suikut. Pienessä suikussa Jimmy Lindström, kun Jimmy sieltä tulee, niin otetaan häneltä pieni kysely. Otetaan tässä välissä Topi Haarala. Elikkä Topi, Toijalan hurjapää. Seura on, sanotaan rumasti, jumalattoman kovaa. Mitäs näille herroille tehdään? Joo, täytyy nyt vähän kytätä ja katsella. Katsotaan nyt, että kovasti täytyy karkuun koittaa lähteä. No mä tossa tornissa aamulla annoin asiantuntija lausunnon ja se oli se, että ei voi kytätä, nyt pitää mennä. No kyllä se taitaa sillä lailla olla. Joo, se on hyvä, että sä pitit mun puoleen, että mä oon asiantuntija. Mitä voisin sanoa, että luottavaisin mieleen näyttää mies olevan siinä mielellä, että tää homma hoidetaan kotiin? Joo, kyllä mulla jää hyvä. Nyt on setti pitäisi olla kohdallaan, joka tää ihan hyvä, se tuntuu. Okei, Topi Haaralle, kunnon aplodi. Topi Haarala, Toijala, mies, valkoa mies. Jimmy Lindström. Ja hörde där att Jimmy, du vill inte förlora, du vill vinna det här. Ja, jag vill komma hem med poäng också, så det blir svårt. Det blir svårt när du har tuffa grabbar runt dig. Hur tänker du förfara med de killarna? Vad ska du göra? Fullt från början eller kolla läget? Man får väl öppna så gott det går och sen får man väl ta upp på grabbarna och se vad de går för.